Hei ve, hampaaton läski, tässä sai joululahjan. Tämä on verkkokaupasta tullut ja tämän on minulle Ilpo Keski-Pohjanmaan suunnilta minulle lahjaksi ostanut. Avaanpa siitä pussukko ja katsotaan mitä sisältä. Sieltähän paljastui Xboxille peli Damn Sonic. Sonic Racingi. Joo, pääsee vähän Sonicilla kartingia ajelemaan. Mutta kiitoksia vaan Ilpolle kovasti tästä pelistä. Tämä tulee kovaan käyttöön. Noin. Eli tämmönen lyhyt video tähän. Mutta jotta lahjan saaminen ei olisi liian terveellistä, niin ota ES, pelaa Xbox. Oi. Tekipä se höpö. No niin, hyvää perjantaita kaikille. Se on morjesta.